sanoin, huomenna kello 17 Jaroa vastaan täällä Raatissa. Nyt satelee vettä, toivottavasti huomenna paistaa. Niin kuin aamusta saattaa nähdä, niin vähän kastuttu. Ja tuota, joukko on iskussa. Raika silmi on ollut treeneissä tällä viikolla. Ja paljon on pohittu asioita ja KPV-pelin jälkeen hyvä latiinkin saatiin sinne ja senkin jälkeen vielä. Nyt palataan sitten taas seuraava ja peli kerrallaan. Että ero on kärkeä, mutta sitä lähdetään nyt tavoittaa sitten kovaa tahtia. Tervetuloa. Muistakaa kaikki huomenna tulla Hope hyväntekeväisyys matsiin. Tuokaa kaikki kamppeet, mitä löytyy, ylimääräiset kengät, ylimääräiset, kaikki ylimääräinen kava, mikä löytyy. Tuokaa tänne, tehdään yhdessä hyvää. Huomenna, ihana sää, pikkusade, märkä kenttä, voitto alla. Jatketaan siitä, hyvä fiilis. Luotto on joukkueeseen. Vamanos. Pälä, sano nyt jotain vielä. Sano jotain, nopee, pälä. Huomenna voittaa. Ei, siis nää on just näin, että ne ei osaa, ne ei vaan osaa. Sano sä jotain siellä. Oulu voittaa. Noin.